No niin, Kare tässä liukuu taas kuvaan. Eli Imatralla nyt teen tässä tätä kuntavaali 21 liittyvää juttua. Ja tässä videossa nyt keskityn enemmän tähän kaaderianarkismiin. Ja jonkin verran sitten myös tätä kiusaamisasiaa siihen liitän. Meidän sivuillamme, vaalisivuillamme Sysmän sitoutumattomat on kuva ehdokkaista ja juttua ja laulukin sitten vielä siinä. Minulla lauluksi valikoitu Veijo, nuori eläkeläinen Irvin Goodmanin esittämänä. Siinä on monta sellaista Veijo, ensinnäkin etunimeni. Sitten tuo Irvin oli nuoruudessa tunnettu laulaja ja joita hänen lauluistaan sitten suorastaan tuota esitettiinkin. Iso isäni Herman sitä myös sitten fanitti joitakin Irvinin lauluja. Sitten tässä laulussa sinänsä on vähän sellaista vierauden tuntua, kun siinä on romaniheimosta kysymys. Ja itsekin kokenut tällaista vierautta sitten aina tavallisten ihmisten joukossa. Ja nyt esimerkiksi kun ilmoittauduin tähän vaalihommaan taas, niin seuraavana yönä sitten räjähti postilaatikko, niin siinäkin tiettyä vierautta sitten tuntee kyllä. Joo. No niin. Sitten tämä kuva, niin tämä nyt ei ole mikään perinteinen, mikä siellä on. Että perinteinen kuva on, että ravatti kaulassa, tukka suittuna, parta ajettuna. Siinä sitten valokuvaajalla istutaan ja retusoituna sitten siellä mainoksessa. Niin tämä kuva nyt siellä on vähän Veijo siellä risapaita päällä, tukka pystyssä meidän keittiössä, istuu keskellä kokousta, mutta on vähän tällainen, että politiikka ei nyt aina ole sitä, että kauniina istutaan jossain. Se on vaan sellainen, että joskus se on sitä, että tukka pystyssä ihmetellään keskenämme, että missä mennään ja mitä se tehdään. Yrjö Nieminen tämän kuvan otti ja näytti, että miltä se näyttää. Ja, no, tämä on tällainen hyvä työkuva tästä projektista. Taustana on sitten isän työkaveri, poliisikaverin Olavi Baskian öljyvärityö 1962 tehty Kolkata nimeltä, ja se kuvaa sitä hetkeä, kun kallio halkeaa ja nousee kauhia rajuilma sinne Kolkatalle. Ja minun mielestäkin oli ihan sopiva taustatekijä siihen tarinaan ja työskentelytilanteeseen. Sitten siinä jutussa kuvan sitoutumattomuutta, että kun me emme nyt tähän puoluedemokratiaan niin kuin liity, niin näistä meidän jutuista, mitä me esitämme, niin niistä voi tehdä kyllä hyvin outoja tulkintoja. Lopussa sitten mainitsen tämän kaaderianarkismin. Kaaderianarkismi nyt ihan noin lyhykäisesti on sitä, että keskushallinto määrittää mikä on suunta, mihin suuntaan mennään, eikä oikeastaan sen enempää sitten, että paikallisesti sitten niillä voimavaroilla ja kyvyillä, mitä on, niin niillä sitten toteutetaan sitä suuntaa, joka on siellä keskushallinnossa annettu. Tässä niin kuin tietyllä tavalla EU:ssa on tämä subsidiariteettiperiaate, jossa paikalliset päätökset tehdään siellä, missä tapahtuu. Mutta tämä nyt ei ole EU:ssa kyllä toteutunut laisinkaan, ja siellä ollaan ajatumassa tasapäinvastaiseen suuntaan, ikävä kyllä. Nyt tämä elvytyspaketti niin oli oikein selkeä askel sinne suuntaan, että jopa koossa, elvytyspaketin koossa ollaan montaa mieltä, ja siellä saattaa tulla yllätyksiä lähitulevaisuudessakin sen suhteen. Toisaalta tämä kaaderianarkismi on ollut hyvin suosittua 1800-luvun, 1900-luvun alun hallinnollisessa työssä. Ja Suomessa tämä toteutui
hyvin läheisesti niin kuin suomalaiskansallisessa ajattelussa, jossa meillä Sysmässä on hyviä esimerkkejä sen jälkeen, kun Onni Silt sitten rupesi myymään torppia torppareille ja heistä tuli pientalon poikia. Muut suuret maanomistajat sitten jatkoivat tätä toimintaa ja Sysmään luotiin tällainen pientalon poikainen järjestelmä, jossa sitten annettiin tietty suunta, keskushallinto oli antanut pientalopoille tietyn suunnan ja sitä ruvettiin sitten toteuttamaan. Tätä minä olen sitten tutkinut Sysmässä naishistorioiden kautta ja teatteritalon historiikin kautta. Nuorten naisen ristillinen yhdistys oli se ensimmäinen, sitten oli Martat ja sitten syntyi tämä Voimistelijat. Ja sitten olen myös kirjoittanut tästä Tilta Tirkkosesta ihan omaa, jota yritän nyt saada julkisuuteen. Enempi kehuskelen näitä historiikkeja sitten ihan omassa videossaan tai jossain muussa yhteydessä. Eli tämä kaiderianarkismi, eli tämä suomalaiskansallinen ajattelu, niin tämähän toimi tavattoman hyvin maaseudulla sotiin saakka. Sillä saatiin todella hyviä tuloksia, kun pientalopojat, emännät lähtivät vaikka jonnekin kartanon keittiön opiskelemaan, miten ruokaa tehdään toisella tavalla. Siellä opiskeltiin sitten puutarhoissa, että miten porkkana kasvaa paremmin, mitä kanat munii paremmin ja niin edelleen. Se oli suoraan siihen elintasoon vaikuttava asia. Ja tämän takia se oli sitten tavattoman suosittua ja selkeästi näkyvissä sitten ihan arjen elämässä sen hyvät puolet. Ja vielä 1990-luvulla siitä oli, kun minäkin tuli Sysmään, niin jonkinlaisia niin kuin jäänteitä olemassa. Että oli tällaista yhtenäiskulttuuria, missä oli yleisesti hyväksytyt käyttäytymissäännöt ja olemisen muodot, elämän ohjeet. Ja niistä yhdessä huolehdittiin, että ne todellakin toimii näin. Tästä hyvä esimerkki on Tilta Tirkkonen, yhtenä yhteiskoulun rehtori, joka oli kooltaan hyvin pieni ja kerrankin hän sitten erästä hyvin mittavaa nuorta miestä rupesi ohjeistamaan tunnilla ja ei oikein ylettänyt sitten tämä ohjeistaminen, niin hän sitten karjaisi, että kumartukaa. Sitten roikkui vähän aikaa hiuksissa ja ilmoitti, että mitä oli tehty väärin. Että tässä niin kuin ideana on se, että se poika kumartui ja kuunteli rauhallisesti, että mitä nyt opettajalla on asiassa sanottavaa. Iltaisin Tilta käveli kylällä ja ajeli sitten lapsia kotiin, jos ne olivat liian myöhään siellä. Siellä ainakin joitakin kertoja. Että saattaisi olla aika erikoinen näky, jos nyt joku naisopettaja lähtisi mopojengin keskelle pyörimään ja huutelemaan, että menkääs kotianne siitä. Voisi kyllä tehotakin tiedä häntä. Tästä niin kuin huolehdittiin ja siis se nuorisokin otti vastaan sitten sitä sen asiallisena asiana. Nyt tietenkään ei pidä nyt erehtyä luulemaan, että se oli pelkkää onnea tämä, että oli ihan ongelmiakin. Ja ongelmista kertoi sitten esimerkiksi kirkkoherra, toimittamissaan vuosikertomuksissa, että oli juoppoutta, kiroilua, väkivaltaa, susiparia, aviottomia lapsia. Ja siihen aikaan sitten irtaimen työväestön piti ilmoittautua kirkkoherralle tullessaan paikkakunnalle ja näitä aika vähän sitten näitä ilmoittautumisia oli tapahtunut. Mutta sitten nämä myönteiset tulokset, niin nämä oli kyllä hyviä. Että tämä niin kuin liittyy tähän suomalaiseen eheyttämispolitiikkaan. Sisällissodan jälkeiseen aikaan, talvisotaan, siihen vaiheeseen, että mä oon aina esimerkkinä käyttänyt sitä, että kun 30-luvulla alkoi valtava maailman lama, niin Sysmän säästöpankin johtaja sanoi silloin, kun lama oli pahimmoilla, että Sysmän säästöpankilla menee epäilyttävän hyvin. Eli kun kaikki tunnusluvut taloudessa vaan
meni niin kuin ylöspäin ja kasvoi, että sellaista notkahdusta, tai jos nyt pieni notkahdus tulikin, niin ei mitään isoa notkahdusta, niin tämä oli sitä eheyttämispolitiikkaa. Ja se onnistui aika hyvin, tai siis onnistui hyvin koko Suomessa. Kuka olisi uskonut talvisodan hengen syntymiseen, kun 20 vuotta sitten oli käyty Euroopan verisin sisällissota ja porukkaa oli vielä vankileireillä 30-luvullakin. Kuka olisi uskonut, että tämä kapina on noussut tai tämän sodan punainen osapuoli, joka nyt siellä vielä siellä vankileireillä pääsääntöisesti virui, niin olisi lähtenyt sotimaan Neuvostoliittoa vastaan. Ei tähän uskonut Stalin eikä muutkaan kansankomissaarit Neuvostoliitossa. Mutta tämä oli se suomalaiskansallisen ajattelun hedelmä, tämän kaaderianarkismiin verrattavan ajattelun hedelmä, tämän eheyttämispolitiikan hedelmä. Et se 1917 itsenäistyminen, se oli sellainen julistus, se oli kirjoitettu julistus, että okei, olemme itsenäisiä. Mutta sitten tuli se aika, kun piti näyttää, että oletteko te itsenäisiä vai ettekö. Ja se onnistui sitten. Ja tätä mä pitäisin tämän suomalaiskansallisen ajattelun keskeisimpinä saavutuksena, tämän eheyttämispolitiikan onnistumista. No sotien jälkeen sitten me rupesimme aika nopeasti sitten ajautumaan tällaiseen keskushallinnolliseen järjestelmään, missä esimerkiksi yhdistystoiminnassa tuli sitten, alkoi tulla Helsingistä ohjeita, joskus tuli sellainen sentin paksuinen kirje, jossa kerrottiin, mitä teidän pitää tehdä minäkin hetkenä. No, tämä johti siihen, että näitä kirjeitä ei enää oikein aina edes avattu, että ne siirrettiin sellainen avaamattomina mappiööhön. Ja koko valtakunnan tasoinen hallinto rupesi aina tiukemmin ja tiukemmin ohjautumaan tähän lakien ja asetusten noudattamiseen, kirjaimen toteuttamiseen. EU-aikana on tämä tahti kiihtynyt. Paikallisesti toimimme edelleenkin jotenkin näin. Aikaisemmin lait oli laadittu jollain lailla väljemmin. Ja paikallisilla tulkinnoilla oli sijansa. Lisäksi Suomella ei ollut ennen sotia maatalouspolitiikkaa. Maatalouspolitiikka oli kytketty sosiaalipolitiikkaan ja tämän takia tarvittiin sitä tulkinnan varaa, koska irtaan väestö sidottiin sinne maaseudulle, maaseudun työhön, eli tähän maatalouteen. Ja teollistumisen myötä sitten tämä irtain väestö vähitellen siirtyi sitten työvoimaksi tuonne kaupungin teollisuuslaitokseen ja maaseudulla sitten ruvettiin työtä automatisoimaan ja rationalisoimaan. Ja näin tämä maatalouspolitiikka itse asiassa syntyi ja tämä sosiaalipolitiikan osuus, mitä se oli ollut, niin hävisi. Ja tämä on nyt yksi selkeä syy tähän nykyiseen tilanteeseen. Nykyään lait on tarkkoja ja EU:n jälkeen ne on edelleenkin tarkentuneet, kirjaimellisesti noudatettavia. Ja tässä nyt tulee esimerkiksi tämän elvytyspaketin kanssa, niin saattaa tulla jonkinlaisia ongelmiakin. Nyt tämänhetkisessä tässä yhteisöpolitiikassa, mitä me täällä arjessa, kunnassa, Sysmässä ja muualla toteutamme, niin meidän tämä toiminta perustuu tiettyjen yksiköiden toimintaan. Että meillä voi olla niin kuin ensinnäkin täällä voi olla vaikkapa koti,
siinä nyt on esimerkiksi vaikka koti, sitten meillä voi olla koulu, siinä meillä on koulu, se sattumalta on nyt tällään iPadin siihen kouluun, no pannaan se tuohon noin, koulu. Sitten meillä voi olla sosiaalitoimi. Sitten meillä voi olla terveydenhoito. Näin, terveydenhoito. Sitten meillä voi olla hallinto. Näin, sitten voi olla poliisi. Sillä lailla. Ja sitten vielä meillä voi olla kolmas sektori, eli yhdistykset ja muut toimijat. Siinä meillä on 7 toimijaa. Ja näillä kaikilla on erittäin tarkat laissa määrätyt tehtävät, vastuut, velvoitteet ja oikeudet. Jos nyt tässä tarkastellaan vaikka yhtä osaa tätä koulua tässä. Otetaan koulu tuosta noin ja avataan se koulu tuolla lailla. Se pysyy tuossa koulu. Koulu pysyy siinä. Ja jos siellä on vaikka nyt esimerkiksi ongelmana kiusaaminen, niin kuin tässä nyt meillä on ollut julkisuudessa valtakunnan laajuisesti, vaikka kuinka pitkään, mitä vaikea tietysti ymmärtää, mutta kuitenkin on. Niin nyt, jos tämä ongelma on, niin meidän täytyy toisaalta ajatella tätä koulua yksikkönä ja toisaalta näiden muiden lakien rajoittavien ja sieltä niin kuin tavallaan innoituksensa hakevien osan. Kaksinainen ajattelu. Itsenäisenä tekijänä ja osana tätä kokonaisuutta. No niin, itsenäisenä osana, kun me tarkastelemme sitä, niin on pohdittava, mitenkä siellä koulussa on toimittu suhteessa lain määräämiin tehtäviin. Eli jos ne tehtävät on tehty, asia on silloin ok. Jos ei ole tehty, niin silloin kiinnitetään siihen huomiota. Ja toisaalta, jos ne on tehty, jos kaikista tehtävistä on selkeä muistijälki, eli kirjallinen merkintä tai joku muu vastaava, niin silloin asia on okei. Okay. Niin silloin on tarkasteltava tätä kokonaisuutta. Et jos osa on tehnyt kaiken oikein ja hyvin, niin silloin tässä kokonaisuudessa joku muu osa on mahdollisesti pettänyt, että tätä kokonaisuutta on tarkasteltava. Ja nyt tulee kysymykseen ongelmakenttä. Ja se ongelmakenttä on nimeltään yhteistyö. Eli nythän tässä niin kun, jos ajatellaan tätä porukkaa, tässä on vaan nyt 7 muuttujaa. Mutta jos ajatellaan nyt näitä 7 muuttujaa, niin miten ne tekevät sitä yhteistyötä? Millä lailla? Tähän on nyt ruvettu puuttumaan valtakunnan tasollakin tähän yhteistyöhön, että sysmäläinen Ilkka Ikonen teki siitä väitöskirjan, sotatieteellisen väitöskirjan, jossa hän pohtii tätä yhteistyötä yhteisostojen hankintojen kautta. Ja hän huomasi, että jos esimerkiksi nyt armeija, poliisi, tulli, pelastuslaitos tekevät yhteisiä hankintoja, niin sillä on suorastaan suurenmoisia mahdollisuuksia säästää taloudellisia voimavaroja. Poliisikorkeakoulun erityistutkija Kari Laitinen teki myös raportin näistä uhkakuvista. Ja siellä hän totesi erilaisista toimijoista valtakunnan tasolla, että aika usein toimijat näkevät ja tekevät oikean analyysin
ongelmista. Mutta tämä analyysi on usein horisontaalinen. Eli tuossa näin etenevä, tämä horisontaalinen taso, näin. Ja kun toimijat sitten, useat eri toimijat tekevät toimenpideehdotuksia ja toimenpiteitä, ne on vertikaalisia. Eli näin se kulkee, vertikaalinen. Eli se kattaa tuosta analyysistä ja ongelmakentästä vain pienen osan. Ja mikä pahinta, se saattaa olla myös toisten tekemien toimien vastainen. Eli haittaa toisten tekijöiden tekemiä ratkaisuja. Jopa suorastaan estävät hyvät ratkaisut. No niin, nyt kun meillä on taas 7 muuttujaa, jos noiden yhteistyö ei suju, niin nämä ratkaisut ovat silloin vertikaalisia, eikä ole otettu huomioon kokonaisuutta. Kokonaisuus koostuu noista tekijöistä, jotka ovat erilaisia, ja kun ei ole yhteistyötä, niin homma ei vaan nyt sitten suju. Ja kaikki on saattaneet tehdä niin kuin ihan oikein ja hyvin. Joskus sitten on niinkin, että edes tätä yhteistyötä ei saada edes aikaiseksikaan. Ja minkä takia? Siihen saattaa olla syynä sitten tuo salassapito. Tai sitten se, että kun ollaan tuossa omassa piirissä, on vallattu joku nurkka, oma tila, niin siellä sitten käsitellään keskenään ihan noita asioita ja seurustellaan pääasiassa niin kuin oman joukon kesken. Se naapurivirasto, naapuritoimija koetaan uhkana sille omalle toiminnalle, mahdollisesti uhkana omalle toiminnalle. Ja yhteistyö saattaa parhaimmillaan olla sellaista keskustelua jostain asian vieressä olevasta piirteestä. Tällaisessa tilanteessa voi esiintyä sitten tässä kunnallisessakin päätöksenteko maailmassa reaalitajun häviämistä, omaan pussiin pelaamista, rakenteellista korruptiota tavalla tai toisella tai tällaista jouhevaa päätöksentekotapaa. Esimerkiksi koulussa nyt, jos ajatellaan, niin siellähän on tietty lainsäädäntösysteemi, että siellä on se opetus on se pääasia, kasvatus on toissijainen ja koulu nyt sitten terveydenhoitoon ja koulu ei ole itse asiassa hoitolaitos, vaan se on oppimista varten pääsääntöisesti rakennettu laitos. Niin siellä on sitten näitä keskusteluja, opettamista, kasvatuskeskusteluja, sitten on jälkiistuntoja, huomautuksia, varoituksia, huoltajien kanssa keskustelua, erottamista, lastensuojeluilmoitusta ja sitten poliisille ilmoitusta. Jos nämä on suoritettu, jos näistä on kirjalliset todisteet, voidaan selvästi osoittaa, että näin on tehty. Silloin on tehty laillisesti kaikki, mikä on mahdollista. Jos tehdään jotain muuta, ollaan laittomuuden tiellä. Ja jos ollaan laittomuuden tiellä, niin siitä tulee sanomista. Ja jos on tehty tämä kaikki ja edelleen ongelmia, niin silloin ehkä joku muu tässä kokonaisuudessa ei ole toiminut niin kuin sinun on ajateltu toimivan tai niin kuin lain henki ilmoittaisi. No niin, tämä on nyt tämä nykyinen tilanne sitten ja tässä me joudumme elämään. Ei tämä nyt välttämättä ole se kaikkein paras mahdollinen, mutta tähän se pitäisi sitten löytää lääkkeitä. Me olemme Sitoutumattomat esittäneet tässä kiusaamisongelmassa kaksi väylää. Ensimmäinen on se, että kartoitamme tilanteen ja sidomme siihen mahdollisimman paljon osanottajia, että jokaisesta ainakin nyt näistä 7 ja sitten tuolla viimeisessä 3. sektorista vielä enemmän sitten kyselemme ja otamme selvää, että mikä tämä tilanne on. Ja kun meillä tämä tilanne on selvä, niin sitten me rupeamme tutkimaan tätä mahdollisuutta toimia. Ja siitä me
ehdotimme sellaista, että me keskittyisimme nimenomaan tuohon uhrin asemaan, kun nykyään kiusaamisessahan tutkimukset ja muut ovat keskittyneet pitkälti kiusaajan asemaan, niin me nyt keskittyisimme tähän uhrin asemaan ja sieltä yrittäisimme sitten löytää yhteisöllistä ratkaisua, että ottaisimme nyt näiden lakien puitteissa kuitenkin huomioon tämän uhrin ja rakentaisimme hänelle mahdollisuuden palata tuota yhteisöelämään kokonaisena henkilönä, henkisesti kuin fyysisestikin. Nyt nimittäin tämä uhri, kun se useimmiten sattuu sellaiseen niin kuin etsikkoaikaan tavallaan, niin se saattaa ja yleensä kääntää ihmisen ajattelun niin, että siitä kiusaamisesta tulee koko loppuelämän projekti. Tämä on erittäin ikävä asia ja tähän nyt ei ole vielä osattu puuttua meidän käsityksemme mukaan niin oikealla tavalla. Ja siihen tämä meidän ehdotuksemme nyt tähtäisi, eli avoimesti yhteistyöllä kuntalaisen etu edellä, niin tässä kohden olemme tehneet nämä kuntavaltuustoaloitteet. No niin, tämä tästä tällä kertaa ja seuraavalla kerralla sitten taas jotain ihan muuta. Kiitoksia, näkemiin.